Hyvää huomenta, Jelena. Tervetuloa aamukahville. Joo, huomenta. Tervetuloa aamukahville. Muista, että tämä aamukahvi, Kimaran aamukahvi, julkaistu sitten YouTubessa. No niin, ja teema on, onko hän suomalainen? Mistä sä tunnistat suomalaisen? Tässä on ensimmäinen kuva. Onko hän suomalainen? Tervetuloa, Venja. No niin, missä tämä nainen on? Tervetuloa, Sergei. Onko tämä nainen suomalainen? Missä? Kyllä. Missä hän on? Missä paikka? Hän on saunassa. Kyllä. Hän on saunassa. Saunassa. Jo. Mitä hänellä on päällä? Päällä. Hän on pala lautalle. Ei, hänellä on päällä vaatteita. Pyyhe, kyllä. Hänellä on päällä pyyhe, kyllä. Onko hän suomalainen? Kyllä. Pyyhe. Hän on suomalainen. Pyyhe päällä. Ei. Joo. Voi olla venäläinen. Voi olla venäläinen, kyllä. Miten suomalainen, mitä suomalaisella on päällä, kun hän menee saunaan? Hattu. Vain hattu päässä. No kyllä. Kyllä. No, spesiaalinen hattu. Joo, kyllä, spesiaalinen hattu. Onko vaatteita? Vaatteita, paita, pyyhe ehkä, tai joku toppi, housut. Onko vaatteita? Voi olla lakana tai pyyhe. Hyvin harvoin, joo. Yleensä. Lantse. Suomalainen, ja menee saunaan. Alasti. Alas, kyllä. Alasti. Kyllä. Suomalainen. Saunoo. Alasti. Ilman vaatteita. Ei ole paitaa, ei ole housuja, ei ole pyyhettä. Ei ole mitään. Joo, ei ole mitään. Alasti. Tämä nainen ei ole suomalainen. Missä tämä nainen istuu? Missä hän istuu? Nainen on lattulla. Kyllä, lauteella. Lauteella. Ja alimalla lauteella. Ali. Hän istuu. Kyllä. Alimalla lauteella. Joo. Suomalainen, missä istuu saunassa? Ylellä. Joo, ei alimalla, kyllä. Ylimmällä. Ylimmällä. Joo. Suomalainen. Istuu ylimmällä. Yli, joo. Ei ali, ei. Kyllä. Yli, ali. Joo. Yli. Ylimmällä. Lauteella, kyllä. Elikkä mitä, Sergei? Onko nainen suomalainen? Onko Sergei? Joo, ei. Suomalainen. Ei ole. Ei ole. Minkä maalainen? Sergei, minkä maalainen hän on? Hän on ranska.
Ranskalainen, okei, okay, esimerkiksi. Jo. Jelenan mielestä hän on venäläinen. Jo. Moi, huomenta. Sergein mielestä tämä nainen on ranskalainen. Jo. Hänellä on päällä pyyhe ja hän istuu alimmalla lauteella. Jo. Suomalainen istuu ylimmällä lauteella ja saunoo alasti. Alasti. No niin, okei, kiitos. Seuraava kuva. Tämä nainen. Mitä hänellä on jalassa? Seenat. Mitä hänellä on jalassa? Jalka, jalat. Saapat. Joo. Kumisaappat, kyllä. Hänellä on jalassa kumisaappaat. Onko sulla kumisaappaat? Elena, Seenat, Sergei, onko sulla kumisaappaat? Kyllä. En. On. Seenatilla ei ole. Joo. Ei ole. Kumisaappaita. Elenalla on. Sergei, onko sulla kumisaappaat? Mulla on. Sulla on, kyllä. Ja tällä naisella on kumisaappaat jalassa. Ja nainen menee töihin. Kumisaappaat jalassa. Hän menee töihin. Onko hän suomalainen? Hän on suomalainen. Hän on suomalainen, kyllä. Miksi? Joka suomalainen omistaa kumisaappaat. Melkein. Joo. Joo, melkein. Joka. Kyllä. Kyllä, kun vettä sataa, jo, jos on sateinen päivä, melkein. Joka suomalainen omistaa kumisaappaat. Kyllä. Ja käyttää niitä kaupunkioloissa. Ahaa. Ja käyttää kumisaappaita niitä kaupunkioloissa. Joo. Kaupunkissa. Miksi ei? Miksi ei? Kyllä. Hän on suomalainen. Hyvä. No niin. No entä sitten vielä yksi kuva? Mitä kuvassa näet? Oho, anteeksi. Mitä kuvassa näet? Mitä kuvassa näet? Seenat. Nainen, mutta tahvikuppi. Joo, kyllä. Hänellä on muke. Joo, mitä nainen tekee? Kuuma mukki. Mitä nainen tekee? Nainen. Kahvin kuppi. Joo, mitä nainen tekee? Tekee, Elena. Juo kahvia. Kyllä, nainen juo kahvia. Toisin suomalainen. Joo, nainen juo kahvia aikaisin aamulla. Kyllä. Onko hän suomalainen? Mitä mieltä olet? Kyllä. Kuinka? Suomalainen. Joo, hän on suomalainen. Kuinka paljon suomalainen juo kahvia? Kuinka paljon. Suomalainen juo? Koko suomalainen. Mitä, Sergei? Koko suomalainen juo kahvia. Joka suomalainen, kyllä. Joo, suomalainen juo enemmän kahvia kuin vettä. Suomalainen juo kahvia enemmän kuin vettä. Joo. Ja suomalaiset juovat kahvia eniten maailmassa. Suomalaiset juovat kahvia eniten maailmassa.
maailmassa. No entä mitä maailmassa? Joo. No entä sinä? Juotko kahvia kuin suomalainen? Elena, juotko sä kahvia kuin suomalainen? No joskus. Minä en pidä kahvista. En pidä kahvista. Okei, en pidä kahvista. Sä et juo niin paljon kuin suomalainen, etkä? Kyllä. En juo jo niin paljon kuin suomalainen. Entä seenat? Juotko sä kahvia kuin suomalainen? En juo, koska en tukka. No niin, eli sä et juo ollenkaan. Joo, en juo ollenkaan. Joo, no entä Sergei? Juotko sä kahvia? Minä usein. Joo, kuinka usein sä juot kahvia? Joka päivä. Joka päivä, joo. Kuinka monta kuppia? Pari? Yksi, kolme. Kuppia päivässä. Joo, päivässä. Joo, yhden kupin. Joo, yhden kupin päivässä. Okei, okay. Ei paljon. Ei niin paljon kuin suomalainen. Veinio, kuuletko? Joo. Veinio, juotko kahvia? Juotko kahvia? Do you drink coffee? Yeah, sometimes. Joskus, okei, okay. Joskus. Jo. Suomalainen juo tosi paljon kahvia. Kyllä. Veinio. Mm-hmm. Käytätkö kumisaappaita, jos vettä sataa? Kato, kumisaappaat, pinkit. Käytätkö, do you use like this shoes? ei, not en, use. Joo, en, mm-hmm. en käytä, en käytä. Mm-hmm. Okei, okay. Suomalainen käyttää kyllä kumisaappaita. Joo, se on ok, ja jos mene töihin, joo. Sinulla on kumisaappaat jalassa. Veinio, käytkö saunassa? Sinä, käytkö saunassa? Are you already sauna. Use the, this uh-huh. in winter? Kesällä ja talvella. In winter and in summer. Aina. Just in winter. Okei, okay, talvella, joo, uh-huh. kyllä. Sä käyt saunassa talvella, joo. Suomalainen käy saunassa joskus joka toinen päivä. Sometimes every second day. Sometimes every okay. day, joo. Uh-huh. Joka päivä tai joka toinen päivä, kyllä. Suomalainen rakastaa saunaa. He loves sauna. Seenat. Mm-hmm. Kiitos, Venio. Seenat, käytkö saunassa? Minin. Joo, minä. Viikossa. Kuinka monta kertaa viikossa? Kuten. Kerran. Kerran viikossa. Kerran viikossa, kyllä. Joo, kerran viikossa käyn saunassa. No entä Elena? Onko sulla sauna kotona? Käytkö saunassa usein? Kotona ei ole, talossa on saunassa joskus, koska minä en pidä saunomisesta. Joo, kyllä. En pidä saunomisesta. No niin, sä et ole suomalainen. Joo. No niin, entä sitten Sergei? Käytkö saunassa, Sergei? Minä käyn sauna. Onko teillä kotona sähkösauna vai puusauna? Minulla on sähkösauna. Sähkösauna, joo. Entä pihalla, onko puusauna? Ei, eikö? Se on puusauna. On puusauna pihalla vielä, okei. Okay. Eli teillä on kaksi saunaa. Puusauna ja sähkösauna, vai? Ei. Minulla on vain yksi sähkö. Sähkösauna kotona. Joo, talon sisällä kyllä. Ja. Sulla on oma kotitalo, kyllä.
Mulla on sähkösauna talon sisällä ja vielä puusauna ulkona. Joo, puusauna pihalla, talon pihalla. Minä en pidä saunasta, koska mä en ole suomalainen, mutta kyllä suomalaiset rakastaa saunaa ja se on terveellistä. Joo. Onko Venäjällä saunassa? Venäjällä ei ole. No, meillä, Jelen, onko meillä Venäjällä saunoja? Ei ole. Ei ole. Joo, esimerkiksi kerrostaloissa ei ole saunoja. Uimahallissa on seinät. Uimahallissa on jo, tai jos asut, jos sinulla on mökki, sitten voi olla kyllä oma sauna, mutta jos et ole rikas, jos ei ole rahaa Venäjällä, sitten ei ole saunaa. No niin, okei. Okay. Hei, tämä teema jatkuu. Tämä oli osa yksi, onko hän suomalainen? Ja me jatketaan ensi viikolla. Kiitoksia. Kiitos Seenat, Venju, Sergei ja Elena. Kiitos. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.